Ensimmäisen kerran sotien jälkeen järjestivät Helsingin moottorikerho ja Suomen automobiiliklubi tavanomaiset eläintarhan ajot. Tällä kertaa oli kilpassa mukana kuitenkin vain moottoripyörät. Sateisesta säästä huolimatta oli kilpailuja seuraamassa yli 25 000 henkeä. Ajossa olivat mukana muun muassa V. Holming, vanha veteraani Otto Brandt, Evert Boer Ruotsista ja monta muuta tunnettua nimeä. Vähän ennen kello 14 alkoi urheilukentälle pysäköityjen kilpamoottoripyörien viimeinen tarkistus. Ja voitelu. Tanskalainen Jensen starttaa jo konettaan ja V. Sumi on jo hiljalleen ajamassa ja lämmittämässä moottoriaan. Vielä aivan viimeinen tarkistus ja ensimmäinen startti on lähtenyt. Tässä alle 350 kuutiosenttimetrin luokassa otti Gösta Lönnfors johdon käsiinsä. Hänen kintereillään seurasi V. Bergström, joka kovasti yritti pitää puoliansa, mutta jonka konevian vuoksi oli lopetettava jo 5. kierroksella. Harjoitukset kilpailuja varten olivat tapahtuneet edellisinä päivinä jo noin 3 ja 4 seudussa aamuisin. Ja niitä seuraamassa olleet olivat nyt tulleet katsomaan murinajoja. Olihan jo harjoitusten aikana kuivalla ilmalla tapahtunut pari murinajoa. Huonosta säästä ja yleisön toivomuksista huolimatta ei pahempia vaurioita sattunut. Ei edes niin sanotussa kuoleman kurvassa. Ei edes niin sanotussa kuoleman kurvassa. Gilman ja Riekki kamppailivat toisesta sijasta ja olisi ottelu varmaan päättynyt Gilmanin voittoon, ellei hänelle olisi tullut vikaa bensiiniputkeen. Palkintotuomareina toimivat Maera Martola, kaupinginjohtaja von Frenkel, eversti Heinrichs ja everstiluutnantti Boyer. Tämän luokan ylivoimaisena voittajana saapuu G. Lönnfors maaliin, ja kierrettyään vielä kierroksen pysähtyy hän starttipaikalle. Lönnforsin aika oli 29 minuuttia 40,3 sekuntia. 500 kuutiosenttimetrin kilpailukoneiden luokassa oli vauhti kovempi ja kilpailu ankarampi kuin edellisessä sarjassa. Olihan tässä erässä sellaiset nimet kuin Brandt, Holming, Lönnfors ja Lampinen. Eikä pidä unohtaa ruotsalaista Evert Boertakaan. Ensikierroksilla vaihtui johto usein. Sirkiä selviytyi lähdössä parhaiten, mutta Lönnfors oli heti kannoilla ja toisinaan edelläkin. Sitten alkoi varsinainen kamppailu, jota seurattiin suurella jännityksellä. Joka käännöksessä odotettiin jotakin tapahtuvaksi ja seurattiin tarkkaan kilpailijoiden sijoittumista. Selostajan ääni hukkui usein moottorien kovaan melskeeseen, joten oli parasta turvautua kilpailijoiden numerokilpiin ja naapurien selityksiin, joita hyvin auliisti annettiin, vaikkei asiantuntemusta olisi ollutkaan riittävästi. Kilpailijoiden avustajat antavat merkkejä ajajille ja ovat varustautuneet antamaan parhaan apunsa, jos jotakin sattuisi. Jo puolimatkassa oli Holming kiivennyt johtoon, Lampinen oli kohta kannoilla, seuraavina Bergström ja Sirkiä.
Paremmin nähdäkseen ja saadakseen olla rauhassa oli jokunen seurannut esi-isiensä jälkiä. Kuivan kelin aikaiset jarrutusmerkit eivät pitäneet paikkaansa, joten oli turvauduttava vain omaan arvostelukykyyn ja onneen. Holming johti loppuun saakka. Toiseksi tuli P. Sirkiä ja kolmanneksi R. Lampinen. Voittaja V. Holming. Varsinaisten kilpailukoneiden jälkeen seurasi vakiokoneiden kilpailu. Nämä ajoivat vain 10 kierrosta, joka vastaa 20 kilometriä, siis puolta kilpailukoneiden suorittamasta matkasta. Alle 350 kuutiosenttimetristen koneiden sarjan voitti Veikko Saarinen. 500 kuutiosenttimetrin vakiokoneiden sarjan voitti A. Helander ylivoimaisesti. Kilpailun johtaja M. Ekroth ja tiedotuspäällikkö E. Knape ehtivät kilpailun lomassa vaihtaa pari sanaakin keskenään ennen kuin oli näytettävä Helanderille merkkilippua. Tasoitus ajonkin voitti A. Helander. Varsinaiset kilpailut olivat nyt päättyneet, mutta voittajat tekivät vielä kunniakierroksen. Viimeisiä metrejä oli vaikea ajaa, sillä yleisö tungeksi jo ajoradalla, eikä sitä voinut enää mikään pidättää köysien takana. Erittäin kehnosta ilmasta huolimatta onnistuivat kilpailut loistavasti ja invalidit, joiden hyväksi lankesi koko nettovoitto, saivat hyvin tarvitsemansa sievoisen summan.